Onpa hämärää täällä taas. Nukkumaan tässä ruppeamassa. Se on siis tiistai-ilta. Niinhän se on. No onhan se nyt tiistai-ilta. Tänään oli vanhempainilta. Vanhempain ilta. Siellä nyt ei hirveästi mitään erikoista asiaa ollut, kun ei meillä oikein mitään erikoista tapahtumaakaan ollut. Tai erikoisia juttuja tänä syksynä vielä koululla. Koulu on lähtenyt rullaamaan sillä tasaisen mukavasti. Juteltiin vähän niitä näitä ja hyvä tovi sinne kuitenkin. Toista tuntia juteltiin. Uudesta alakoulusta muun muassa ja muistakin juttuista. Huomenna olisi uuteen alakouluun liittyen taas palavereita parikin kappaletta, niin katsella mitä siellä tapahtuu, kuulostella. Se olisi niin kuin tämä viikko ja sitten rakentaja luovuttaa sen rakennuksen, uuden alakoulurakennuksen kunnalle, asiakkaalle, tilaajalle. Niin. Katsotaan, miten aktiivisesti päästään sitä käyttää sitten. Mutta nyt mä alan nukkumaan. Mikäs päivä nyt on? Keskiviikko. Oppitunnit loppu tuossa, tulin kotona käymään. Työpäivä ei kuitenkaan ole vielä ohi. Pitää kohta lähteä nimittäin palaveriin. Meillä oli aamulla uuden alakoulun kalustepalaveri. Ja nyt on sitten viimeinen semmoinen työmaakokous, jossa vähän kai tsekkaillaan asioita. Sinne kohta katselemaan, kuuntelemaan, juttelemaan. Jos jotain asiaa on, en tiedä. En tiedä. Mutta sitä kohti tässä pyörähtelemään. Piti siinä aamulla kävästä vielä ennen sitä kalustepalaveria pikaisesti sillä uuden koulun puolellakin. No, siellä tuli soittuakin laitosmieheltä yhdestä asiasta, että miten laitetaan älytauluja. Ja sitten piti käydä vielä mittaamassa, itsekin mittasin siinä vielä pari kaappien paikka, että kun kalusteita tulee, että mahtuuko ne sinne. Vai eikö? Vai pitääkö vaihtaa? Tämmöistä hommaa sitä on riittänyt tässä. Ihan mukavaa sinänsä. No nyt mä lähden sinne palaveria kohti. Kävin tullessa ostamassa pizza. Laitan sen kohta uuni. Viimeisen työmaakouksen kunniaksi ostin pizza. No on kyllä ostanut aika monesti muutenkin, mutta sanotaanko viimeisen työmaakokouksen kunniaksi, niin ostin tuommoista leivosta, mitä en muista ostaneeni koska en. Täytyy tuossa iltakahvella maistella leivoksi. Joo, tosiaan oli viimeinen työmaakokous uuden alakoulun puitteissa. Ja oliko ensimmäinen kerta, kun minäkin olin fyysisesti siellä kokouksessa paikan päällä? Kaikki aiemmat kerrat, mitä on ollut, niin no, on vaan fyysisesti ollut, mutta en siellä, vaan fyysisesti on ollut etäyhteyden päässä, Teamsin päässä. Ei aina joua istumaan kokouksiin kesken koulupäivän oppilaiden tuntia, vaikka sitäkin on kyllä tullut tehtyä niin aika monta kertaa tässä nyt viimeisenä viikkoina, että oppilaat on siinä touhuilla jotenkin hommia, minä olen ollut Teamsissä samaan aikaan jossain palaverissa, mutta nämä on hyviä palavereita, hyviä hetkiä meidän koululaisiakin ajatellen. Ihan varmasti. Joo, tehtiin siinä vielä semmoinen tarkastuskierros. Ei siinä meidän puolesta tullut mitään isompia korjauksia. Ne oli luokkaa jääkaapin oven kätisyön vaihtaminen. Mitä taisin siinä yhdellä videolla mainitakin, mitä kuvasin sillä koulusta. Olisiko jääkaapissa
ovi niin kuin väärinpäin, tai siihen paikkaan, missä se oli väärinpäin saranoitunut. Niin se kätisyön vaihtaminen oli itse asiassa siellä päiväkodin päässäkin sama homma, että jääkaappiin vaihtaa kätisyys, ove. Jep. Alkaa näyttää hyvältä. Saahan ne kalusteet vielä, niin sitten näyttää erittäinkin hyvältä. Nyt pizza kohta uuniin ja sitten syömään. Tuossa oksasin, kun puhun kalusteista, että kun saahan kalusteet sinne ja kuitenkin puhun jääkaapistakin, että kätisyys täytyy vaihtaa, niin on se jääkaappikin eräänlainen kaluste. Siellähän on, olen maininnut aiemmilla videoilla, että osa kalusteista, pieni osa on jo. Ne on tullut rakentajan sinne hommaamana ja asentamana, mutta sitten suuri osa tulee tilaajan, eli Siikalatvan kunnan erikseen tilaamana. Ja asennusta tarvitaan niissäkin osassa, mutta se on sitten teknisen puolen hommia, laitosmiehet tai kukaanpa nyt asentaa. Niissä nyt ei hirveästi ole jotain seinään kiinnittämistä kaapeissa, että kaapit ei lähde juoksemaan sieltä itsekseen. Jotain sellaista asennusta, että ei sen kummempaa. Suuri osa on silloin pulpettia, pöytää, tuolia, tämmöistä. Missä ei ole mitään asennusta, kun siirretään vaan paikalleen sitten. Mutta niitä odotellaan vielä. Katsotaan kuitenkin, päästäänkö käyttämään jo sitten koulua, osia sen tiloja, päästäänkö tai jopa joudutaanko käyttämään jo ennen kuin siellä on ihan kaikki uudet kalusteet. Voi olla sillä, että esimerkiksi ruokailu siirtyy sinne aiemmin, mutta katsotaan, jatka tässä vanhassa koulussa, mutta käytä syömässä siellä uuden koulun puolella. Tänään on tämmöistä spekulaatiota vielä vähän. Katselemme ja odottelemme mielenkiinnolla. Nyt mä alan kohta. Ja just nyt alan syömään.